vaan kaikille meikäläisen nimi on Jan-Alpsa. Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on, että asutaan 100 päivä yksin 40/100. Ja nyt tulee pystysuora jakso, koska en jaksanut enää käydä vuokatasoa, kun mä tein äsken niin kuin TikTok-liveä. Ja joo. Nyt kuvataan taas. Että joo. Joo, minä. Taas on perjantai. Ja. Mut joo. Mä oon melkein poistanut kaikki Shorts-videot, mut joo. Mut joo. Perjantaina, eli joo. Viikonloppuna voisi pelata torinapelejä ja kaikenlaista juttui. Viikonloppuna voisi tehdä vaan joka päivä 3 TikTok-liveä. Että varmasti ehti pelaa ilman. Näin on. Joo. Aika nopeasti. Kaikki on mennyt tää ympäivä jo. Voi voi. Ja. Joo. Ja. Aina painan väärän nappia. En tiedä. Joo, nyt on sitten perjantai taas. Joo. Näin on. Mä olen nyt koko viikon striimannut Vanguardia ja melkein koko viikon striimannut Gun Gamea.
aina E3:kaan game on tullut. Näin on. Aika hassu juttu. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.